keittiö on tässä näin ja kaikki tehty tuolla meidän oma keittiössä, että niin kuin joka päivä löytyy kanaa, kalaa ja nämä on kaikki tommonen vietnamilaisen mausteinen pohjainen tehty, että täällä löytyy aika vahvaa tai mietoa, niin niitä löytyy ja sitten jos haluaa lisää vahvusta niin kuin chili tai jotain muuta, niin sitten aina voi pyytää, että keittiössä löytyy aina vahvempia. Huomaa, että nykyään monet suomalaiset tykkää hirveästi erilaisia mausteita ja erilaisia kalastastikkeja ja niin edelleen, vahvempia koko ajan. Tässä huomaan. Sanotaan, niin monen sanoo, että rakaudella tehtynä ruoäärmeitä. Annos on erittäin edullisia ja sitten liisukkeille löytyy monet erilaisia vaihtoehtoja, siisi, nuudeli ja paistettu. Kaikki löytyy. No yleensä meillä on joka päivänä tuore sushi, niin kaikki nämä raaka-aineet löytyy suoraan meidän kaupasta. Joko kaupasta tai oma meidän herkkutoritiskistä. Niin kuin tästä tuore lohta, katkarappuu, sitten kylmä savulohta, lämmin savulohta, kananmuna ja ravilohta. Tällaisen annos, niin me yritetään tällä hetkellä on tarjous 7,90. Kevätkääryleitä. Me tehdään kaikki täällä itse tuolla. Että meillä on 3 eri makua, että nautasika ja sitten on kana ja kasvis. Ja nämä on kaikki maustettu niin kuin asialainen mukaan mausteilla. No, yleensä resepti niin mulla on täällä. Siinä on kaikki mitä tulee, niin se on siellä asialainen kauppa tuolla Hakkaniemessä, niin sen kautta niin mä tilään, niin tuo suoraan. Nykyään löytyy kaikki mausteet sieltä. Ja yleensä täällä kaupan sisällä löytyy jo nykyään kaikki ne mausteet ja hyllyllä, että se on valikoima on niin suuri näin. Ruoka, niin kuin tässä on just tulossa villastu koipi, mutta koipi on ollut teriyaki ja inkiväri mausteessa, että me maustetaan valmiiksi, niin me pistetään suoraan sinne, niin kyllä se tulee erittäin hyvin rappea ja tulee yhtä hyvin kuin me tehdään se kaasuliedessäkin, että mä oon huomannut tällä hetkellä, me pystyy tekemään paljon asialaista ruokaa laiteiden kanssa ja pääsee paljon helpommalla kun seisoo ja tehdään kaasuliedellä. No, tämä on siivous itseään, niin se on paljon helpompi meidän työmme, että illalla tulee niin sitten tämä laite on nyt niin moderni, että se on itse ilmoita, että nyt on aika pesu, että ei muuta kuin tabletti sisälle ja painaa nappi, niin se hoitaa itseään, niin aamulla on taas puhdas.